Tervehdys. Me ollaan täällä Lohjan pajafesteillä ja mulla on vieraana Aurelia ja sä oot ollut täällä tänään esiintymässä ja et ole kuulemma ihan ensimmäistä kertaa, niin mitä sä haluaisit sanoa pajafesteistä? Pajafesti on tosi kivaa. Täällä on kivat ihmiset ja on ihana, kun pääsi tänne esiintyy. Sä oot tehnyt musaa monta vuotta ja kuulemma uusia biisejä myös tätä tapahtumaa ajatellen, niin haluatko kertoa, minkälaista musaa sä teet ja vähän mistä sun biisit kertoo? Tietäkseni teen niinku R&B-tyylistä, vähän räppiä, vähän laulua, vähän osan kitaraparisointua ja vähän pianoa. Tykkään myös soittaa vähän tsembeä ja improvisan kannelta ja näin. Ja miten ne sun biisit syntyy? Teetkö ne koneella vai teetkö ne tollasen orgaanisilla soittimilla? Yleensä biisit syntyy sillä, että mulla tulee idea, sit mä menen eli pianolle tai kitaralle. Tai sitten mä löytän YouTubesta jotain hyviä taustoja. Jos mä löytän tosi hyvän taustan, niin sitten siihen tulee tosi helpolla uusi biisi. Jos sä saat nyt mainostaa sun yhtä omaa biisiä, niin mikä on kaikista lähimpänä sun sydäntä just nyt? Mä itse olen innostunut tuosta Heittäytyy-biisistä, minkä mä nyt kesällä kirjoitin, tämmös suomenkielinen. Yleensä mä tämän enkuks, mutta tää tuli suomenkielinen, että se mun mielestä tosi kiva. Mistä se kertoo? Se vaan kertoo niin kuin heittäytymisestä, eli että jos on niin kuin rakastunut ja että sitten vaan heittäytyy, niin kaikkea niin kuin kivasti. Että sellaista rohkeutta tarttua johonkin uuteen. Ja siis niin kuin mun mielestä on ihanaa, jos heittäytyy niin kuin mukaan, niin kuin, että on uusia ihmisiä vaikka täällä pajafestelläkin, niin, tai ihan missä vaan, että vaan niin kuin mennään juttelemaan tai mennään mukaan niin kuin flow mukaan. Mitä sä ajattelet niin kuin julkisuudesta? Jos on niin kuin saat laulaja tai muusikko tai näyttelijä, niin sulla on niinku vaikutus ihmisiin, jotta se niinku huomioon, että sä pystyt vaikuttamaan. Ja sitten myös ylipäätänsä sillä niinku vaikuttaminen, että vaikka vaikuttavaa yhtä ihmistä. Aina ei ole tärkeää, että olisi niinku julkisiin, vaan just se niinku fiilis, mikä siinä takana on. Et voi olla, että sä et olekaan niin julkis, mutta sitten ihmiset on niinku community. Yhteisö, joo. Hei, tähän on ihana lopettaa. Kiitos Aurelia sulle. Ja tosi paljon mä toivon hyviä tulevaisuuden keikkoja ja mahtavaa musan tekemistä ja ihanaa uraa. Joo, kiitos.